Ja me ollaan testailtu näitä akkusahoja Metsälehdessä viime aikoina aika aktiivisesti. Ja Steelin ja Husqvarnan sahoja on ollut testissä ja tai kokeiltavana. Ja paljon on toivottu sitten myös tätä Makitan sahaa kokeiltavaksi. Ja nyt saatiin kokeiltavaksi Makitan DUC303 akkusaha. Ja kokeillaan vähän leikkuutehoa, että miten tämä purasee kahteen tämmöiseen noin 16 senttiseen koivupölkkyyn. Ja vertailun vuoksi meillä on sitten tämä Husqvarnan 540i XP-saha täällä, mistä on kokeiluja tehty jo aikaisemminkin. Otetaan toinen kerta. Noin. Vaihdetaan välillä sahaa. Katsotaan miten tää Husku vie nuo samat kiekot. Ja toinen kerta. Joo, kelloa on nyt tarkasteltu ja näytti siltä, että tämä Makitan DUC303 katkaisi nuo 2-16 sentin koivupölkkyä niin tuommoiseen 8-9 sekuntiin noin keskimäärin. Ja vastaavasti sitten tämä Husqvarna 540i XP niin vei nuo kaksi pölkkyä poikki 5-6 sekuntiin. Eli semmonen noin 3 sekuntia tulee tuossa leikkuutehossa eroa tämmöisessä kokeilussa. Hyvin epätieteellisessä kokeilussa, mutta että selkeä erohan näissä on. Toki aivan eri hintaluokassakin sahat painii. Jep. Nyt on sitten kokeiltu, että kuinka kauan kestää tämä Makita DUC303 akkusahan akut yhtäjaksosta sahaamista. Ja lopputulos näkyy tässä. Saatiin sahattua koivusta, tuommoisesta 18 senttisestä koivusta, 59 kappaletta kiekkoja. Ja aikaa siihen meni semmoinen 8 minuuttia 20 sekuntia. Eli kaksi 5 amperitunnin 18 voltin akkua yhdessä riitti reiluksi 8 minuutiksi, kun koko ajan sahattiin. Tässä oikeastaan yhdistyy se, että kun Makita kuitenkin on nyt tämmöinen maailmanluokan sähkölaitevalmistaja, niin tässä on niin kuin sen etuna esimerkiksi nämä akut, jotka kelpaa varmaan vähintään satoihin erilaisiin sähkötyökaluihin. Eli kun sä ostat akut ja laturin, niin sen jälkeen tämä saha on hyvin kohtuuhintainen suhteessa näihin moottorisahavalmistajien parhaisiin laitteisiin. Ja tämä on nyt tämmöinen. Tässä tulee sitten kuitenkin myös tämä Makitan moottorisahatausta, eli Makitahan osti ja valmistaa nykyään Dolmarin moottorisahat, eli tässä on nyt sitten tämmöistä saksalaista moottorisahan rakennustaitoa runsain mitoin mukaan, jolloin tämä on hyvin käteenkäyvä ja niin kuin kiva saha. Ja tässä on nämä osat, mitä tässä tarvitaan, tämä turvakahva, kaasukahva, nämä on niin kuin erittäin mukavia. Et jos mä nyt ajattelen tämmöistä niin kuin todennäköisintä akkusahan käyttöä tämmöisen niin kuin mökkikäyttöön, rakennuskäyttöön, timpurikäyttöön, niin silloin tämä todennäköisesti kokonaisuutena arvioiden on erinomaisen kilpailukykyinen juuri näiden niin kuin joka paikkaan sopivien akkujen ansiosta. Ja myös tämä hankintahinta on huomattavasti edullisempi kuin noilla Husqvarnan tai Steelin
akkusahoilla.